Oppitunti 1. Viihdeasetukset. Täytyy sanoa, että pidän avaruudesta ja hirviöistä kertovista ohjelmista. Kuinka mielenkiintoista. Mielestäni kosmosta käsittelevät ohjelmat ovat uskomattoman kiehtovia. Ulkoavaruuden mysteerit ovat loputtomat, aivan kuten sen herättämä mielikuvitus. Olen samaa mieltä. Veljelläni on kuitenkin täysin erilainen maku. Hän pitää enemmän komedioista. Komediat voivat todellakin piristää tunnelmaa ja tarjota hyvät naurut. Niin, ja ne tarjoavatkin loistavan pakotien todellisuudesta, eikö niin? Todellakin. Hyvän naurun jakamisessa ystävien kanssa on jotain erityistä. Oletko nähnyt viime aikoina hyviä esityksiä? Katsoin hiljattain dokumentin mustista aukoista, se oli sekä jännittävä että opettavainen. Oppitunti 2. Vuorten korkeuksia. Oletko koskaan ajatellut korkeinta vuorta ja sen korkeinta kohtaa? Totta kai. Mount Everest on merkittävä näky, se seisoo Nepalin ja Tiibetin rajalla. On kiehtovaa, miten se on maapallon korkein kohta, joka houkuttelee kiipeilijöitä ympäri maailmaa. Kyllä, sen kiipeämisen haasteet ovat valtavia, mutta monille seikkailijoille jännittäviä. Huipulle kiivenneiden tarinat ovat todella inspiroivia. Voin vain kuvitella, millaista saavutuksen tunnetta heidän täytyy tuntea huipulla. Sen täytyy olla jännittävä kokemus, mutta myös aika pelottava. Totta. Korkeus voi olla vakava haaste jopa kokeneimmallekin kiipeilijälle. Ehkä pysyn nyt vaellusrinteillä. Oppitunti 3. Matkakokemukset. Onpa ikävää kuulla viime matkastasi, toivottavasti näin ei tapahdu tulevilla seikkailuillasi. Kyllä, olen edelleen optimistinen sen suhteen, että tulevat matkani tulevat olemaan paljon nautinnollisempia. Aiemmista kokemuksista oppiminen on avainasemassa, eikö niin? Ehdottomasti. Jokainen matka tarjoaa arvokkaita opetuksia, jopa ne vähemmän miellyttävät. Oletko tehnyt erityisiä suunnitelmia varmistaaksesi, että seuraava matkasi sujuu ongelmitta? Olen todellakin. Tällä kertaa priorisoin perusteellista tutkimusta ja valmistautumista. Kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. Valmistautuminen voi tehdä kaiken eron. Uskon niin. Olen myös joustava, jos asiat eivät mene suunnitelmien mukaan. Joustavuus on välttämätöntä matkustaessa, se mahdollistaa odottamattomia seikkailuja. Oppitunti 4. Kuljetuspalvelu. Olen vahvistanut, että kuljetuspalvelu on maksuton hotellivieraillemme. Erinomaisia uutisia. Kuljetuksen sisällyttäminen hintaan on erittäin kätevää. Kyllä, se säästää sekä aikaa että rahaa ja antaa meille mahdollisuuden nauttia matkastamme entistä enemmän. Arvostan sitä. Yksi asia vähemmän, josta huolehtia matkoillamme. Oletko selvittänyt aikataulumme kuljetuspalvelulle? En ole vielä, mutta aion tarkistaa aikataulut ja suunnitella sen mukaisesti. Kuulostaa hyvältä idealta. Järjestelmällisyys auttaa meitä hyödyntämään aikamme tehokkaasti. Olen samaa mieltä. Varmistan, että kaikki on järjestyksessä ennen saapumistamme. Täydellistä. Arvostan tarkkaavaisuuttasi yksityiskohtiin. Oppitunti 5. Kuntosalin kiinnostuksen kohteet.
Totta kai. Mitä haluaisit tietää kuntosalin tiloista vierailumme aikana? Olisi kiinnostavaa tietää, järjestetäänkö vierailumme aikana erityisiä kursseja. Loistava kysymys. Kuulin, että heillä on jooga- ja pilatestunteja. Molemmat kuulostavat nautinnollisilta. Olen aina halunnut kokeilla pilatestuntia. Olen kuullut, että se on loistavaa keskivartalon voimalle ja joustavuudelle. Kyllä, ja kaipaisin ehdottomasti parannusta molemmilla osa-alueilla. Ehkä voisimme mennä yhdessä tunnille, se voisi olla hauska kokemus. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Odotan sitä jo innolla. Minä myös. Käyttäkäämme kaikki irti ajastamme kuntosalilla. Oppitunti 6. Utelias kirjastokäynti. Huomaan olevani lukuisten vastausta vailla olevien kysymysten ympäröimänä. Kirjastosta saattaa löytyä etsimäsi vastaukset. Oletko koskaan ajatellut käydä siellä? Minun todellakin pitäisi mennä kirjastoon ja hankkia kirja selvittääkseni, miksi nämä kysymykset vaivaavat minua. Kuulostaa loistavalta idealta. Kirjastot ovat tiedon aarreaitoja. Voin melkein haistaa vanhat kirjat ja niiden sisältämän viisauden. Pidätkö kirjastoissa käymisestä? Ehdottomasti. On jotain lumoavaa olla niin monien tarinoiden keskellä, jotka odottavat tutkimista. Toivon löytäväni joitakin kiehtovia faktoja. Mistä suosittelisit minun aloittavan? Ehkä jokin filosofiaa käsittelevä kirja voisi tarjota vastauksia näihin avoimiin kysymyksiin. Filosofiaa, sanot. Kuulostaa kiehtovalta. Etsin jotain ajatuksia herättävää. Oppitunti 7. Tuleva haastattelu. Olen aika hermostunut tulevasta haastattelusta. Tiedätkö, kuka sen johtaa? Kyllä, minulle ilmoitettiin, että se on henkilöstöhallinnon edustaja. Se on rauhoittavaa. Olen kuullut, että henkilöstöhallinnon henkilökunta voi olla varsin ystävällistä. Kyllä ne voivat olla. Heidän tehtävänsä on saada ehdokkaat tuntemaan olonsa mukavaksi. Toivon, että voin tehdä heihin vaikutuksen pätevyydelläni. Olet tehnyt kovasti töitä valmistautuaksesi. Olen varma, että pärjäät hyvin. Kiitos rohkaisevista sanoistasi. Mitä vinkkejä sinulla on hyvän vaikutuksen tekemiseen? Ole oma itsesi ja anna intohimosi roolia kohtaan loistaa läpi. Tuo on pätevä neuvo. Välitän innostukseni. Oppitunti 8. Tyynenmeren haaste. Oletko koskaan pohtinut Tyynenmeren leveyttä? Se on todellakin hämmästyttävää. Kuvittele, millaisia haasteita sen kauan sitten ylittäneet kohtasivat. He kärsivät myös janosta, nälästä ja sairaudesta, eikö niin? Kyllä, se oli rankka matka, joka vaati valtavasti rohkeutta ja sitkeyttä. En voi käsittää, miten he ovat selvinneet noista vastoinkäymisistä. Heidän päättäväisyytensä on todella ihailtavaa. Se kertoo paljon ihmishengestä. Se saa minut myös arvostamaan nykyaikaista matkailua paljon enemmän. Ehdottomasti. Pidämme usein itsestäänselvyytenä sitä, kuinka helppoa meillä nykyään on. Silti heidän tarinansa muistuttavat meitä uhrauksista, joita tutkimusmatkailun eteen tehtiin.
Oppitunti 9. Vinkkejä aloittelijoille. Harkitsen uuden harrastuksen aloittamista, mutta tunnen itseni hieman epävarmaksi. Aloittelijana on täysin normaalia tuntea noin. Onko vinkkejä kaltaiselleni ihmiselle? Totta kai. Älä anna pelon pelätä, aloita jostain yksinkertaisesta ja rakenna siitä eteenpäin. Se on rauhoittavaa kuulla. Usein tunnen itseni hämmentyneeksi saatavilla olevien vaihtoehtojen runsaudesta. Keskity yhteen asiaan kerrallaan, taito tulee harjoittelun myötä. Kuulostaa järkevältä. Muistutan itseäni, että jokainen aloittaa jostain. Juuri niin. Hyödynnä oppimisprosessi, äläkä kiirehdi edistymistäsi. Arvostan kannustustasi. Se motivoi minua ottamaan ensimmäisen askeleen. Tulet yllättymään siitä, kuinka nopeasti pystyt kehittymään. Oppitunti 10. Kesä Bostonissa. Tiesitkö, että Bell meni naimisiin yhden kuuron oppilaansa kanssa kesällä Bostonissa? Tuo on aika mielenkiintoinen fakta. Mietin, mikä inspiroi heidän liittoaan. Hänen appensa ehdotti, että viestinnän alalla oli hyviä liiketoimintanäkymiä. On kiehtovaa, miten henkilökohtaiset suhteet voivat kietoutua ammatillisiin pyrkimyksiin. Heidän kumppanuutensa näyttää todellakin olleen sekä henkilökohtaista että innovatiivista. Se on klassinen esimerkki rakkauden ja kunnianhimon yhteistyöstä. Ihailen sitä, miten he muuttivat kokemuksensa mahdollisuuksiksi muille. Heidän tarinansa muistuttaa koulutuksen ja yhteyden voimasta. Täytyy sanoa, että historiaan kietoutuneet rakkaustarinat kiehtovat minua aina. Oppitunti 11. Lasagnen koristelu. Aion tehdä lasagnea tänä iltana. Onko sinulla vinkkejä sen koristeluun? Totta kai. Ripaus tuoretta basilikaa voi lisätä herkullisen säväiksen. Selvä, varmistan, että hankin kaikki tuoreet ainekset ennen kuin aloitan. Voit harkita myös raastetun parmesaanijuuston käyttöä lisämaun saamiseksi. Kuulostaa herkulliselta. On ihanaa, miten yksinkertaiset koristeet voivat nostaa annoksen tasoa korkeammalle. Ehdottomasti. Esittely on avainasemassa, etenkin niin täyteläisen annoksen kuin lasagnen kohdalla. Toivon, että ponnisteluni tekevät vaikutuksen vieraisiini tänä iltana. Olen varma, että he arvostavat huolenpitoa, jonka panostit aterian valmistukseen. Ruoanlaitto on todellakin taidemuoto, eikö vain? Oppitunti 12. Raaka-aineiden ostaminen. Minun täytyy ostaa joitakin aineksia ruoanlaittoprojektiani varten. Ostatko ne yleensä kaupasta? Kyllä, ostan ne yleensä kaupasta säästääkseni aikaa ja vaivaa. Tuo on kätevä lähestymistapa. Onko sinulla suosikkikauppaa ruokatarvikkeille? Pidän enemmän paikallisista markkinoista, siellä on usein tuoreempia tuotteita. Olen samaa mieltä. Eikö paikallisten maanviljelijöiden tukemisessa ole jotain erityistä? Ehdottomasti. Se on win-win tilanne, laatu on parempi ja autat yhteisöäsi. Minun täytyy selvittää paikallisia vaihtoehtoja seuraavaa ruokakauppareissuani varten. Tulet nauttimaan kokemuksesta, on aina mukavaa olla yhteydessä paikallisiin myyjiin. Odotan innolla uusien makujen ja ainesosien löytämistä.
Oppitunti 13. Maorien perintö. Oletko kuullut maoreista, Uuteen-Seelantiin kuuluvasta etnisestä ryhmästä? Kyllä, pidän heidän historiaansa varsin kiehtovana. He tulivat Uuteen-Seelantiin veneillä, eikö niin? Juuri niin. Heidän muuttotarinansa on merkittävä osoitus tutkimusmatkailusta ja sinnikkyydestä. On mielenkiintoista, miten heidän kulttuurinsa on kehittynyt vuosisatojen ajan. Heidän perinteensä ja taidemuotonsa ovat todella ainutlaatuisia ja kiehtovia. Ihailen sitä, miten he vaalivat perintöään ja siirtävät sitä sukupolvelta toiselle. On tärkeää säilyttää tällaiset rikkaat kulttuuritarinat tuleville sukupolville. Ehdottomasti. Se auttaa meitä ymmärtämään historiaamme ja arvostamaan monimuotoisuutta. Haluaisin oppia lisää heidän tavoistaan ja arvoistaan. Oppitunti 14. Voittavat tittelit. Kuulitko urheilijasta, joka voitti Australian avoimet ja Wimbledonin? Kyllä, olen aika vaikuttunut. Nelinpelin voittaminen sekä Ranskan että Australian avoimissa ei ole mikään pieni saavutus. Se osoittaa ehdottomasti poikkeuksellista lahjakkuutta ja kovaa työtä. Ihailen urheilijoita, jotka pystyvät menestymään useissa turnauksissa, se vaatii valtavaa omistautumista. Heidän matkansa menestykseen on täytynyt olla täynnä haasteita ja voittoja. Todellakin. Jokainen ottelu on osoitus heidän taidoistaan ja päättäväisyydestään. Mietin, miten he hallitsevat näin korkean panoksen kilpailujen paineet. Se on minulle käsittämätöntä, mutta heidän henkinen vahvuutensa on inspiroivaa. Voin vain kuvitella juhlallisuudet, jotka seuraavat tällaisia merkittäviä voittoja. Oppitunti 15. Markkinatutkimuksen tekeminen. Tarvitsen jonkun tekemään markkinatutkimusta ja analysoimaan dataa tehokkaasti. Kuulostaa kriittiseltä tehtävältä projektisi kannalta. Oletko harkinnut ammattilaisen palkkaamista? Kyllä, uskon, että asiantuntija voisi antaa arvokkaita näkemyksiä, joita itseltäni saattaisi jäädä huomaamatta. Se varmasti säästää aikaa ja varmistaa kattavan analyysin. Mietin, miten löytäisin oikean ihmisen tähän tehtävään. Verkostoituminen voisi olla hyödyllistä, ehkä kannattaa kysyä kollegoilta suosituksia. Hyvä idea. Aion myös tutustua freelancereille tarkoitettuihin verkkoalustoihin. Saatat löytää lahjakkaita ihmisiä, jotka voivat vastata tarpeisiisi. Arvostan neuvojasi. On tärkeää, että mukana on oikeanlaista asiantuntemusta. Oppitunti 16. Vaahteran alla. Oli niin ihana ilta, kun istuimme ulkona takapihalla vaahterapuiden alla. Tunnelma oli kerrassaan lumoava, lintujen laulama tunnelma loi harmonisen tunnelman. Minusta se oli aivan täydellinen paikka 8 tunnin illalliselle, eikö niin? Ehdottomasti. Tuntui kuin aika olisi pysähtynyt, kun nautimme joka hetkestä. Ruoka oli herkullista ja seura vielä parempaa. Olen täysin samaa mieltä. Naurun ja tarinoiden jakaminen teki ateriasta unohtumattoman. Tarinoista puheen ollen, muistatko sen hauskan tarinan naapurin kissasta? Kuinka olisin voinut unohtaa? Tuolla kissalla on todellakin taipumus joutua vaikeuksiin. Todellakin.
Tuntuu siltä, että joka kerta kun kokoonnumme, on uusi seikkailu kerrottavana. Oppitunti 17. Yhteiskunnalliset velvollisuudet. Kun keskustelemme hyvänä kansalaisena olemisesta, on tärkeää ymmärtää, että jokaisessa yhteiskunnassa on lakeja, jotka säätelevät käyttäytymistä. Todellakin. Nämä lait on suunniteltu ylläpitämään järjestystä ja varmistamaan, että kaikkien oikeuksia kunnioitetaan. On elintärkeää, että yksilöt ymmärtävät nämä lait voidakseen osallistua myönteisesti yhteisöjensä toimintaan. Ehdottomasti. Tietoisuus oikeudellisista vastuista auttaa edistämään vastuullisuuden tunnetta. Luuletko, että ihmiset usein unohtavat kansalaisvelvollisuuden tärkeyden? Valitettavasti kyllä. Monet ihmiset keskittyvät yksinomaan omiin etuihinsa yleisen hyvän sijaan. Se on sääli. Yhteiskuntapalveluun osallistuminen voi vaikuttaa merkittävästi yhteiskuntaan. Juuri niin. Jopa pienetkin ystävällisyyden teot voivat johtaa merkittäviin muutoksiin. Millä tavoin mielestäsi ihmiset voisivat osallistua enemmän yhteisöjensä toimintaan? Oppitunti 18. Ruutuajan hallinta. Olen miettinyt ajatusta ruutuajan rajoittamisesta. Kuulostaa viisaalta päätökseltä. Monet ihmiset eivät ole tietoisia liiallisen näytön käytön kielteisistä vaikutuksista. Olen lukenut, että tietyt verkkosivustot voivat olla erityisen häiritseviä. Kyllä, olen itse kokenut sen. Netissä on helppo kadottaa ajantaju. Haluaisin kokeilla sitä. Oletko ottanut käyttöön mitään erityisiä strategioita? Olen alkanut asettaa ajastimia muistuttamaan itseäni pitämään taukoja ja osallistumaan muihin aktiviteetteihin. Tuo on loistava idea. Minäkin voisin ottaa tuon menetelmän käyttöön. Lisäksi olen harrastellut harrastuksia, joihin ei liity ruutuja. Kuulostaa virkistävältä. Mitä harrastuksia olet löytänyt? Oppitunti 19. Inuiittien metsästyskäytännöt. Tiesitkö, että monet inuiittien metsästämistä eläimistä ovat vedessä eläviä nisäkkäitä? Kyllä, minusta se on kiehtovaa. Se korostaa heidän syvää yhteyttään ympäristöön. Todellakin. Niiden metsästystekniikat ovat varsin vaikuttavia ja räätälöityjä vesiympäristöön. Arvostan sitä, miten he kunnioittavat luontoa samalla kun he huolehtivat yhteisöistään. Eikö olekin täydellinen esimerkki kestävästä elämäntavan? Ehdottomasti. He ovat oppineet tasapainon selveytymisen ja luonnonsuojelun välillä. Voisiko moderni yhteiskunta mielestäsi oppia heidän käytännöistään? Uskon, että voisimme hyötyä suuresti heidän lähestymistavastaan luontoa kunnioittaen. Tällaisen viisauden sisällyttäminen elämäntapaamme voisi johtaa terveellisempään planeettaan. Oppitunti 20. Vilustumisen ehkäisy. Minun on pakko kertoa, että olen ollut flunssan kanssa kokonaisen vuoden. Se on melko vaikuttava saavutus. Mihin lasket tämän menestyksen ansioksi? Pidän itseäni asiantuntijana siinä, miten välttää vilustuminen, ja minulla on jaettavana muutamia vinkkejä. Olen pelkkää korvaa. Mitkä ovat sinun salaisuutesi? Ensinnäkin, pesen käteni säännöllisesti ja vältän kasvojeni koskettelua. Se on vankka strategia.
Käsihygienia on ratkaisevan tärkeää sairauksien ehkäisemisessä. Lisäksi noudatan monipuolista ja vitamiinipitoista ruokavaliota vahvistaakseni vastustuskykyäni. Ravinnolla on ehdottomasti tärkeä rooli yleisessä terveydessä. Mitä muuta teet? Aktiivisena pysyminen on toinen tärkeä osa, liikunta auttaa pitämään kehoni joustavana. Oppitunti 20. Maksuvaihtoehdot. Aloitetaan tulevan projektimme maksuvaihtoehdoista. Onko 30 päivän maksuaika teille mahdollinen? Kuulostaa järkevältä. Mielestäni tuon aikajanan pitäisi toimia täydellisesti. Hienoa. Mielestäni on tärkeää, että ehdot ovat selkeät alusta alkaen. Olen täysin samaa mieltä. Läpinäkyvyys voi estää myöhemmin syntyviä väärinkäsityksiä. Oletko harkinnut tiettyjä maksutapoja, jotka sopivat mieltymyksiisi? Kyllä, olen löytänyt muutaman vaihtoehdon, jotka tuntuvat sopivan tarpeisiini. Se on mahtavaa. On aina hyvä, että on valinnanvaraa. Arvostan joustavia maksutapoja, se tekee prosessista sujuvamman. Todellakin. Odotan innolla näiden yksityiskohtien viimeistelyä, jotta voimme edetä. Oppitunti 22. Kotiruuanlaittoideoita. Samalla kun keskustelemme kulinaarisista luomuksista, listataanpa, mitä muuta voimme tehdä kotona. Kuulostaa hauskalta. Olen kokeillut viime aikoina erilaisia reseptejä. Entäpä hedelmäinen ja pirteä pina colada? Kuulostaa upealta. Virkistävä juoma voi nostaa minkä tahansa kokoontumisen tunnelmaa. Olen samaa mieltä. Mitä muita ruokia sinulla on mielessäsi? Ehkä voisimme myös valmistaa sen kanssa trooppisen hedelmäsalaatin. Erinomainen idea. Yhdistelmä olisi ihastuttava. Rakastan sitä, miten raikkaat ainekset voivat tehdä ateriasta niin houkuttelevan. Ehdottomasti. Esittely on avainasemassa ruoan nauttimisessa. Oppitunti 23. Sateenkaaren ihmeet. Oletko koskaan nähnyt kaunista kirkasta sateenkaarta taivaalla? Kyllä. Sateenkaaren näky on aina henkeä salpaava, etenkin sen eloisien värien ansiosta. On kiehtovaa, miten siinä on violettia, sinistä, vihreää, keltaista, oranssia ja punaista. Jokainen väri tuntuu sulautuvan saumattomasti yhteen luoden upean visuaalisen kokonaisuuden. Huomaan usein kiehtovani sateenkaaria, ne herättävät ihmetyksen tunteen. Todellakin. Ne muistuttavat meitä myrskyn jälkeisestä kauneudesta. Oletko koskaan yrittänyt valokuvata sateenkaarta? Olen. Sen kauneuden tallentaminen on kuitenkin melkoinen haaste. Niin, kamera ei voi koskaan tehdä sille oikeutta, vai voiko? Oppitunti 24. Paikallisen ruoan seikkailuja. Olen innoissani tulevasta matkastamme ja mahdollisuudesta tutustua paikalliseen ruokaan. Kuulostaa upealta. Uusien ruokien kokeileminen on yksi matkustamisen parhaista puolista. Olen täysin samaa mieltä. Tarvitseeko se mitään erityisiä valmisteluja? Ehkä meidän pitäisi tutkia joitakin suosittuja ruokia varmistaaksemme, ettemme jää mistään paitsi. Se on viisas ajatus. Haluaisin kovasti maistaa aitoja paikallisia makuja.
Minä myös. Eri kulttuurien kokeminen ruoan kautta on todella rikastuttavaa. Oletko kuullut kohteistamme löytyvistä ehdottomasti kokeiltavista ruuista? Olen törmännyt muutamaan herkullisen kuuloiseen suositukseen. Odotan innolla, että pääsemme yhdessä kokemaan tämän kulinaarisen seikkailun. Oppitunti 25. Luova ruoanlaitto. Kun suunnittelemme kulinaarisia hankkeitamme, mietitään luovia reseptejä, joita voimme tehdä kotona. Tuo on jännittävä idea. Rakastan kokeilla eri makuja. Entä jos aloittaisimme hedelmäisellä ja raikkaalla pina coladalla? Kuulostaa herkulliselta. Se on täydellinen juoma mihin tahansa tilaisuuteen. Lisäksi voisimme yhdistää sen trooppisten alkupalojen kanssa. Kyllä. Kookoskatkaravut täydentäisivät sitä kauniisti. Voin jo kuvitella herkullisuuden. Mitä muita ideoita sinulla on? Entäpä hedelmälautanen, jossa on erilaisia trooppisia hedelmiä? Se olisi värikäs lisä. Kyse on silmän- ja makunystyröille tarjottavasta juhlasta. Oppitunti 26. Mukavuus pyöräillessä. On ehdottoman tärkeää varmistaa, että pyörä tuntuu mukavalta ennen minkään ajon aloittamista. Olen täysin samaa mieltä. Mukava pyörä voi tehdä kaiken eron, etenkin pitkillä matkoilla. Oletko koskaan kokenut epämukavuutta pyöräillessäsi? Kyllä, kerran minulla oli epämukava istuin, joka muutti ihanan kyydin tusinakalliseksi koettelemukseksi. Kuulostaa kamalalta. Istuimen säätäminen voi olla ratkaiseva tekijä, kuten olen oppinut. Ehdottomasti. Olen myös huomannut, että ohjaustangon on oltava oikealla korkeudella optimaalisen mukavuuden saavuttamiseksi. Juuri niin. Kyse on täydellisen istuvuuden löytämisestä ajokokemuksen parantamiseksi. Olen myös kuullut, että oikeanlaiset kengät voivat auttaa ehkäisemään jalkojen väsymistä. Todellakin. Jokainen pieni yksityiskohta tekee ajosta nautinnollisen. Oppitunti 27. Junamatkailu historiassa. On kiehtovaa tietää, että useimmat ihmiset matkustivat mieluummin junalla Saksassa 1870- ja 1880-luvuilla. Todellakin. Junajärjestelmä oli tuolloin varsin kehittynyt, mikä teki matkustamisesta helpommin saavutettavaa. Sen on täytynyt olla jännittävä kokemus ajaa kiskoilla tuohon aikaan. Ehdottomasti. Junat tarjosivat seikkailun halua ja yhteyksiä kaupunkien välille. Oletko koskaan matkustanut junalla? Kyllä olen. Se oli varsin nautinnollista, varsinkin reitin varrella olevat luonnonkauniit näkymät. Nuo viehättävät maisemat voivat todella parantaa matkaa. Muistan kulkeneeni kauniin maaseudun läpi, se oli kuin liikuttava postikortti. On ällistyttävää, miten liikenne on kehittynyt noista ajoista. Oppitunti 28. Viikonlopun odotus. En malta odottaa viikonloppua. Lauantaisin monet ihmiset voivat nukkua pitkään, mikä on todella ylellisyyttä. Olen täysin samaa mieltä. Mikään ei ole verrattavissa siihen tunteeseen, että herää ilman herätyskelloa. Juuri niin. Tuntuu kuin olisi miniloma joka viikko.
Yleensä käytän tuon ajan rentoon aamiaiseen, ehkä pannukakkuihin tai vohveleihin. Kuulostaa ihastuttavalta. Saattaisinpa liittyä seuraasi tuohon hemmotteluun. Tervetuloa mukaan. Yhdessä nauttimisessa aamiaisesta on jotain erityistä. Se tekee viikonlopusta entistäkin erityisemmän, eikö niin? Ehdottomasti. Se on upea tapa aloittaa päivä. Tehdään tästä viikonlopun perinne. Oppitunti 29. Rannikolla sijaitseva vetäytyminen. Kyllä, rannalla on mukava lomakeskus nimeltä Coastal Retreat. Kuulostaa ihanalta. Rannalla sijaitseva lomakohde on täydellinen rentoutumiseen ja hauskanpitoon. Todellakin. Aaltojen ääni ja raikas merituuli voivat olla todella virkistäviä. Voin jo kuvitella rentoutuvani rannalla hyvän kirjan kanssa. Älkäämmekä unohtako herkullisia mereneläviä, joita tarjoillaan rannikkoravintoloissa. Merenelävät rannalla ovat pakollisia. Tunnen jo tuoreiden kalatakojen maun. Se on kulinaarinen kokemus, jollaista ei ole toista. Olen innoissani jo pelkästään ajatuksestakin. Onko heillä mitään erityisiä mukavuuksia? Kyllä, he tarjoavat aktiviteetteja, kuten surffausta ja rantalentopalloa, jotka voivat olla varsin viihdyttäviä. Oppitunti 30. Matkustusmukavuus. Otan niskatyynyn mukaani, jotta matkakokemuksestani tulisi mukavampi. Tuo on loistava idea. Niskatyynyt voivat olla pelastus pitkillä matkoilla. Todellakin. Ne tarjoavat tarvittavaa tukea jäykän niskan ja epämukavuuden välttämiseksi. En voi kuvitella matkustavani ilman sitä viimeisimmän matkani jälkeen. Sillä on niin suuri merkitys, eikö niin? Ehdottomasti. Tykkään myös ottaa mukaan mukavan viltin lisämukavuutta varten. Onpa ihana lisä. Viltti voi muuttaa minkä tahansa matkaistuimen viihtyisäksi nurkkaukseksi. Kyllä, ja se on täydellinen kylmille lentomatkoille. Uskon, että olemme molemmat samalla sivulla matkustusmukavuuden suhteen.